Tervetuloa kanavalle. Ollaan tässä Petteri Kallosen kanssa tässä pikkusen vastakkain ja juttelemassa. Vieraat on ollut aika vähissä mulla, koska mä en ole aktiivisesti kerinyt vieraita hakemaan, mutta tehdään tässä tämmöinen vuoden summeeraus ja yhdistelmä, niin tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos, kiitos Esko, kiitos, kiitos. Näin se vuosi taas on mennyt, pikkuhiljaa. Kyllä, minkälaiset fiilikset nyt sulla on ollut aivan erilainen vuosi kuin tähän mennessä? Siis mä en tiedä muistatko sä, mutta silloin kun me tehtiin molemmat paljon podcasteja ja videoita YouTubeen, se taisi olla vuonna 2020, kun mä tein sellaisen videon, oli tulossa vuosi 2021, ja mä tein sellaisen videon, että miksi vuosi 2020 oli paras vuosi niin kuin mun elämässä, ja sitten mä näytin siinä näitä mun podcast-juttuja, ja sitten mä tein seuraavana vuonna vielä, että miksi vuosi 2021 oli paras vuosi, ja siinä oli sitten niin kuin mukana näyttelyhommaa, podcasteja lisää, niin tiedätkö, tässä on, mun on pakko sanoa se, että siitä vuodesta 2020 lähtien nyt tähän vuoteen, niin jokainen vuosi on ollut aina parempi. Mä oon aina saanut kehitettyä itteeni jotenkin niin kuin nyt on tullut näytteleminen, oli mä tää vuosi esimerkiksi summerattuna teatteri, näyttelyjutut, mainoskuvaukset, TV-sarja, pudottanut painoa liki 50 kiloa, niin tää on ollut semmoinen vuosi itsellä, että voi luoja ja oksat pois. Niin kuin nyt on pakko sanoa, toivottavasti en kuulostanut liian itsekeulta, mutta se on vaan niin kuin tyytyväinen tähän vuoteen. Tämä on oikeastaan painava vuosi sulle, tai miten sen sanotaan sitten? No en mä oikein tiedä, mutta siis niin kuin, tämä on ollut todella työläs vuosi, tai siis silleen tarkoitan sitä, että on riittänyt kaikkea, ja ne on ollut tosi positiivisia asioita. Kyllä, kyllä, joo, kyllä, joo, meillä taas. Miten sä kuvailisit sun vuottasi? No, se on muuttopainotteinen, eli siihen muuttoon on mennyt niin sanotusti koko vuosi oikeastaan, koska kaikenlaista asiaa on pitänyt tehdä. Nyt asunnon myynti on tauolla tämän talven takia, koska nekin, jotka olisi vähän kiinnostuneita, niin niillä on oma asunto myymättä. Ja kun ei saa myytyä, niin ne eivät saa myytyä, niin meidänkään kauppa ei etene. En tiedä sitten, että kuinka moni niistä oikeasti olisi kiinnostunut, mutta toki tietysti isompana asiana on muutto Paimioon ja sitä kautta uudet kuviot. Se, kun tässä on näitä negatiivisia asioita taas tietysti mun kantilta paljon erilaisia ollut, niin on positiivisiakin. Mä olen selättänyt noi syöpäjutut ja sairaudet ehkä toivottavasti lopullisesti, mutta sitten nämä maisemat tässä ympärillä niin on käyty pyöräilemässä paljon ja nyt sitten kohta alkaa hiihtokausi. Mä kävin jo vilkaisemassa tuossa lähiparkkipaikalla, niin kyllä siellä ihmiset hiihtää jo, vaikka ei olekaan tehtyä latua tai sellaista niin kuin tampattua latua, niin ne hiihtää silti siellä näiden hiekkamurusten seassa. On siellä 5 senttiä, 10 senttiä lunta, siellä mä pyöräilin 2-3 kertaa ympäri sen lenkin, ja nyt siellä ei saa sit koirien kanssa kulkea, kun sinne tulee nämä ladut ja muuta. Että en siis tarkoita, että meillä olisi koira, mutta naapurilla kaikilla on. Mä tein TikTokin 2 päivää sitten. En tehnyt videoa, vaan lisäsin kuvia, 8 erilaista kuvaa. Oho. Ja ne käsitteli sitä, että mitä mun vuosi 2023 on pitänyt sisällään näyttelijää niin kuin uran kannalta. Niin siinä kohtaa, kun sitä rupesi tekemään, niin tajusin, että ei herra jumala, niin kuin, että niin kuin jos mä rupesin laskemaan, niin se oli niin kuin, että alkoi mainoskuvaukset, mitä oli Salossa. Mä pääsin OP-mainoskuvauksiin. Sitten alkoi nämä teatteritaiteen peruskurssit oli. Ja sitten mä pääsin tuohon kesäteatteriin. Ja nyt tähän loppuvuoteen vielä tuli tämä sykesarja, mihin pääsin mukaan. Niin kyllä mä niinku, siinä kohtaa niinku tuli semmoinen fiilis, että niinku, et vasta tajus. Sitten plus tietysti painonpudotus ja kaikki näin. Niin se oli semmoinen, että en mä tiedä, se on vaan mulle se niin kova intohimo on tullut nykyään toi näytteleminen, eikä se, mä en koe sitä enää semmoisena harrastuksena, koska mä haluan tehdä sitä duunia, mutta se vaatii tosi paljon aikaa. Mites, niin se, ja paino, se joka ei tiedä, niin se on aika monen pudotus, mistä mihin?
paino pudonnut? No, se alkoi jo niin kuin, tiedätkö, viime vuonna kuitenkin, Joo. viime vuoden puolella. Mutta kyllä mä sanoin, en mä tarkkaan lukua muista, mutta siis lähemmäs 50 kiloa on lähtenyt. Joo, eli mistä 120 ja siitä 80 vai? Mä painan tällä hetkellä 75 kiloa. 75, okei, okay. Joo Ja joo. mä lähdin siitä joskus 123 apauttiaralla. Okei, okay, joo joo. Se on aika, se on hurja saavutus. Me ei näe kuin, että... On ihan, eikö, siis, ja, mut se, millainen vaikutus silläkin on ihmiskehoon niin, ja mieleen varsinkin, niin on tosi hyvä. Mutta tosiaan oli sen verran sanomassa tuossa TikTokista, että se sai, mä ajattelin, että ei ketään tällaisia reagoi, että mä laitan vaan kuvia ja jotain tällaista jostain näyttelyä. Se sai niin kuin, tosi hyvän vastaanoton ja mukavasti kommentteja, positiivista palautetta, niin se on kyllä se on Pistit ollut todella palkitseva vuosi. Joo, pistit jonkun musiikin siihen, että kuvat vaihtuu. Joo. Teikö sä sen TikTokin omilla systeemeillä sen kuvasarja? Joo. Niin sieltä, niin kuin sanoit, että kuvaa ja sitten musiikki. Niin, sitten vaan niin swipeaat seuraavaan. Aha, okei, okay, joo. Joo. Siellä löytyy työkalut sitä varten sitten. Hei, nyt mä haluan mennä ensi vuoteen sen verran. Mä voin sanoa sun jälkeen, mutta sano joku tavoite, minkä sä haluat toteuttaa ensi vuonna 2024. En osaa tällä hetkellä sanoa, tässä on niin monta erilaista kummallista juttua menossa, mutta ei mulla ole, mulla ei ole sellaisia tavoitteita. Ehkä huoneen järjestykseen saaminen. No, mutta hei, tavoitteet ne kummallakin on. Tai siis jokaisella omat nimenomaan. Niin ja sitten se, että pikkuhiljaa oppisin joskus taas käsittää. No eikö toi voisi olla ihan hyvä tavoite? Et sä vois sanoa, että en mä tiedä, koska sun tavoite on, että saa 2024 osat vähintään 3 taikatemppua. No vaikka sekin ja sitten... No niin. Vaikka sekin ja sitten... Eikö se ole hyvä, että mä vähän potkin persille? Niin ja rupiikin kuutio. Ja sitten, tämä mä osaan ratkaista palttiaralla, siis kaavojen perusteella en pysty kaikkea tekemään niin kuin tosta vaan, mutta siis tietyt liikkeet mulla menee niin kuin tällä tavalla näin, että se menee niin kuin rutiinille, että jos mä tästä otan tämän kuution näin, tämmöinen, se ei ihan näy siinä, niin nämä menee niin kuin tällai, vaikka tämä on huono kuutio, niin silti se menee nopealla vauhdilla. Toi on hieno, sun pitäisi tehdä joskus tuossa tommonen video. Joo, sitä jos, miettinyt. Mä oon semmoisen kevyen tavoitteen itselleni laittanut, eikä tää ole siis silleen, että en pahota mieltäni siitä tai surullisuttu, jos niin ei käy, mutta se, että haluaisin päästä johonkin suomalaiseen elokuvaan, johonkin puheroolin, edes vaikka sivuavustajaa, mutta se, että se olisi suomalaisessa elokuvassa, se olisi semmoinen, mitä mä haluaisin kokea. No niin, joo. Toivotaan, että toi toteutuu. Ja miksei nyt ole niin paljon kaikenlaisia tämmöisiä hyviä näytelmäjuttuja, näytelmiin liittyviä juttuja, että hyvinkin voisi toteutua. Sitten kysyn tässä saman tien, että milloin teet seuraavan YouTube-videon? Joo, YouTube on nyt vähän ollut tauolla, niin kuin varmasti jotkut ehkä tietääkin. Ja mun viimeisin video mä oon tehnyt syksyllä, mä olin Spede-elokuvan pressitilaisuudessa, niin siellä haastattelin näyttelijöitä, mutta mä koen, että seuraavaksi milloin YouTubeen tulee jotain, niin se liittyy johonkin niin kuin näyttelemiseen, joko sille, että mä haastattelen jotain tai sitten jotain muuta, mutta sä oot kyllä aivan oikeassa siinä, vaikka et sanonutkaan, mutta se, että sinne pitäisi aktivoitua, mutta toi TikTok on vienyt vähän ehkä joo, enemmän sydäntä ja intohimoa, koska se, että joo, YouTubesta kaikki lähti, sitä pitäisi ikinä unohtaa, enkä me sitä ikinä hylkääkään, mutta se, että TikTok breikkasi itsellään niin hyvin, kun siellä tuli se tietty määrä seuraajia, niin sä lataudut ehkä paljon enemmän sit niinku siihen. Ja joku hyvä selkeys kohta, sulla on ensi vuonna ainakin jo 15 000 seuraajaa siellä TikTokissa. Nyt on joo, jo 11-12. Tämä on just se hauska, mulla ei missään vaiheessa ollut minkäänlaisia odotuksia. Mä tein sinne videoita vaan, koska se oli hauskaa tehdä. Ja eikä mulla vieläkään mitään odotuksia. Niin just, joo, kyllä kyllä. Sulla 1000 seuraajaa pitää saada. Käykää katsoa Eskon TikTok heti. Mitä 1000 seuraajaa? Mulla ei tule. Sulle pitää saada. Niin se on hidasta, mutta
Toi, nyt on hauska siinä mielessä, että YouTubessa niin sitten pääsee tienaamaan, kun pääsee yli 500 tilaajaa. Mullahan on 1000 mennyt jo aikaa sitten rikki, mutta mulla ei taas ole sitten riittävästi tunteja siellä kasassa. Näistä kun sä kysyt, että mitä voisi tavoitteita olla, niin mä yritän pyrkiä, että ensi vuonna tulisi kerran 2 kuukaudessa tulisi live-juttu YouTubeen. Hei, ei ja, huono idea. Ja sitten ehkä tälle vuodelle vielä niin 1 tai 2 niin sanottua joulukalenterijuttua. Niin ja katso, huomennahan on itsenäisyyspäiväkin kaiken lisäksi, niin semmoisiakin videoita me ollaan joskus tehty. Joo, mä laitan ainakin niin muutaman semmoisen lyhyehkön videon siitä, kun porukka tulee sinne kättelyyn, niin, koska kaikki ei kato niitä televisiojuttuja, mulla on siellä yhdessäkin videossa taitaa olla sitä ensimmäisestä Elisabeth Rehnin tulemisesta sisään, niin olisikohan siellä peräti 200 000 katsojaa. Se on paljon. Se on paljon. Se on aikamoinen määrä, mutta sitten tuo jännää miten tuossa vieressäni näen, kun tein kääriä mainoksesta videon TikTokiin, ja se oli pitkä mainos, eli yli minuutin, 1,5 minuuttia. Sitten mä tein äsken sen lyhyt versio, missä ei ollut kuin 25 sekuntia, niin se on nyt mennyt 10 ohi, niin kun siitä ei ole tuntiakaan ollut liikkeellä siellä, niin se on nyt jo 10 mennyt, kappaleella mennyt ohi tuon pidemmän version, että ja se pidempi versio on ollut 1 vai 2 siellä tulilla. Pieni salaisuus TikTokista varmaan, mä luulen, että tiedätkin sen, mutta se, että videon alku pitää herättää siinä katsojassa sen mielenkiinnon, että se jaksaa katsoa sitä eteenpäin, ettei sitten pam. Joo, okei, tylsä alku, pam. Joo, no, muutama se on se sekin. Alku kaikista, joo. Yksi tärkeimpi juttu, että joo, se sillä herää se mielenkiinto, joo, siihen, että mitä se haluaa. Sitä mä en osaa TikTokissa vielä, mutta se aika on mulla näköjään se suuri ratkaiseva systeemi. Ja me voitaisiin tehdä toinen video siitä, että miten mä näytän, että kun on tämmöinen Rubikin kuutio, ja tämähän ei tosiaan, mä näytän tästä vaan sen verran, että tämä ei niinku naksahda paikoilleen, vaan tämä täytyy aina siirtää. Ja nyt mulla pitäisi olla tuossa posti just toi ovelle paketti, niin siellä pitäisi olla semmoinen kuutio, mikä naksahtelee. Okei, mielenkiintoista. Niin. Kyllä. Mennään näille nyt tällä hetkellä, ja jos joku kyselee näitä joulujuttuja tai joulukalenterijuttuja, niin varsinaista kalenterisarjaa ei tule, mutta tehdään yksin ja yhdessä niin joku juttu sinne, ja voidaan tehdä itsenäisyyspäivästäkin, jos aika vaan riittää. Siellä se postiauto, oikein iso pakettiauto näköjään, tuli tuohon pihaan ja toi paketin tuolla. Kyllä, näillä mennään. Yes, palataan ja kiitoksia, ja käykäähän katsomassa Petterin hurjaa TikTok-saavutusta. Pitkästi yli 10 000 tilaajaa. Joo, ja Eskon TikTokki kanssa. Okei, palataan. Moi. No niin, morjens.